kaikille ja tervetuloa takas uuteen vlogiin. Mä tulin just kotiin, mä olin Jokella yötä ja kello on nyt about 9, joo 8.54. Ja mä alan nyt laittautumaan, koska tosiaan tänään mulla on ensin työkeikka tuolla Espoossa. Mä menen kuvaamaan yhdelle hääparille vähän hääkuvia. Ja tää on mun eka hääkuvauskeikka ikinä, niin mä oon ihan sika innoissani. Ja sitten myöhemmin mennään about 6 laivalle, koska me mennään tosiaan 22 tunnin risteilylle. Ja nyt on tosiaan pääsiäisloma, niin tää on niinku meidän pääsiäisloma risteily ja me mennään perheen kanssa. Siis, tää pakkaaminen ei kyllä suju nyt yhtään. Me ollaan siis yksi yö poissa, mut musta tuntuu, että mun pitää silti ottaa mun koko vaatekaappi mukaan. Mulla on nyt 4 farkut mukana, 4 paitaa, bikinit, 3 takkia tai 4 takkia, lökärit, 2 kengät. Siis niinku mun pitää nyt ottaa pieni breikki ja yrittää vähän niinku miettiä, että mitä mä oikeesti tarviin mukaan. Koska kattokaa, kaikki tää pitäisi mukamassa mahtua tohon pikkulaukkuun. Niin mä ajattelin, että mä voisin nyt tässä välissä näyttää teille vähän mun uusia puhelinkuoria, mitä mä oon tilannut. Mä hain tän paketin tossa pari päivää sitten ja mä pikkasen kurkistin, mut mä halusin ottaa vlogiin, että mä pääsen näyttää nää teillekin. Ja nää on tosiaan Case Appiltä. Eli Case App on semmonen puhelinkuori ja läppärin semmonen teippausfirma juttu, et siellä pystyy itse niinku suunnitella itsellensä ihan minkä tahansa niinku kuoren tai tälle, että sä voit esim. Laittaa siihen jotain kuvia susta ja sun kavereista tai kirjoittaa siihen ihan mitä tahansa ja näin. Ja mä totta kai heti halusin suostua tähän yhteistyöhön, kun Case App kysyi multa, koska mä oon pitkään halunnut tehdä jotain niinku mun yritykselle, että mä saisin jotain juttuja, missä olisi mun yritysnimiä niinku tälle. Niin sit mä olin siellä, että vitsi kuin siisti, että mä haluan tehdä semmosen, missä lukee e-kruut, sit siinä on mun logo ja kaikkea. Mut mä näytän teille nyt nämä kuoret, mitkä mä suunnittelin. Tässä nyt on nämä puhelinkuoret. Mä otin 4 kappaletta. Ja tässä heti ekana te näette mun lempikuoren. Elikkä tässä on mun logo. Siinä lukee e-kruut, video, foto ja editing. Ja tätä mä tuun käyttämään aina, kun mä menen johonkin tapaamisiin, kokouksiin tai muuta, kun mä haluan vähän mainostaa mun firmaa. Sitten seuraava kuori on tämmönen valkoinen mattokuori, kun toi toinen oli kiiltävä. Ja tässä on tommonen ihana Chanel ananas, minkä mä otin netistä. Ja sit mä laitoin ton tekstin, ton go leave tohon noin. Sitten mä otin tämmösen ihanan palmuprintin. Ja tää on itse asiassa Case Appin niinku omaa printtiä, että niillä on omia valmiita tämmösiä printtejä siellä. Ja sitten tää on kans niin magee. Siis musta nää oli niin ihanat nää värit tässä. Ja toi kulta juttu tossa on niin ihana. Eli tosiaan tässä oli nämä kuoret, mitä mä tilasin. Ja mä tuun laittaa nyt heti tonne risteilylle varmaan ton ananaskuoren. Se on mun mielestä niin ihana. Mä oon nyt järkännyt tämmösen arvonnan mun Instagramiin. Niin jos säkin haluat voittaa tämmösen kuoren itsellesi, niin mun Instagramin linkki löytyy tuolta alhaalta. Niin sieltä voitte mennä osallistumaan. Sieltä voi voittaa 30€ lahjakortin tonne Case Appiin. Niin voitte itse suunnitella itsellenne tai vaikka äidille, poikaystävälle lahjaksi tai mitä tahansa oman kuoren, mihin te voitte ihan itse päättää, haluatteko te laittaa siihen jonkun teidän yhteisen kuvan tai tekstiä tai ihan mitä vaan. 51 ja Hanko. Perillä ollaan ja ui, mun kamerakin meinaa lentää. Ihan sika ihana paikka. Ja vitsi, täällä on hyvä tuuri tän sään kanssa. Täällä aurinko paistaa ja kaikkea. Jos te tiedätte niinku Sommaröarna, mä en muista mikä se on suomeksi, mutta se on semmoinen paikka, missä monilla ihmisillä on mökkejä, niin se on niinku täällä. Ja tää muistuttaa ihan tyyli meidän omaa mökkiä. Tää on ihan sikasöpö paikka. Se on varmaan toi, mikä on se kappeli. Kun tää on ihan sika iso tää rakennus, mut sitten tuolla on tommonen pieni ihan sikasöpö. Oi vitsi, kuin ihanaa mennä naimisiin tämmöses. Nyt mä oon just ottanut hääparista kuvia ja myös noiden perheestä näin. Ja nyt tuolla on jo ihmisiä tuolla kappelissa, mutta me odotetaan vielä, että tulee vähän lisää ja sitten tää tilaisuus alkaa. Ja mä oon ihan sika innoissani, koska mä en oo pitkään aikaa ollut missään häissä, niin tästä tulee ihan sika kivaa. Thank you.
tosiaan toi ohjelma tuolla kappelissa valmista. Ja täällä just hääpari tuli ulos ja mä otin vähän ryhmäkuvia. Nyt täällä on vähän siivoukset meneillään, kun täällä räjäytettiin semmonen juttu, missä tuli tämmösiä servettiin juttuja, niin sit niistä kaikki siivoo täällä. Mut nyt seuraavaksi niin me mennään sinne, mä en kyllä tiedä missä se on, mut sinne paikkaan, missä syödään ruokaa ja näin, niin sit mä otan siellä vielä vähän kuvia. Tälleen, niin tuolla menee hääpari ja tässä on Leena. Leena on mallijutuista tuttu, mä tiesin Leenan aikaisemmin. Valmiiksi sairaan. Siis hyvä tuuri kävi kyllä tuon sään kanssa, koska nyt täällä alkoi sataa lunta. Että me saatiin just auringonpaistetta, kun me otettiin noita hääkuvia. Mut nyt mä lähden ajaa tonne Villa Pentryyn, missä sit noilla on noin jatkot. Mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen? No niin, nyt on tämän päivän työkeikka ohi. Mun piti lähteä nyt, koska tosiaan laiva lähtee. Että en ehtinyt ihan jäädä kakkukesteille, mutta katsotaan, jos mä nyt ehtisin ehkä kotiin tässä välissä, kun kotona on ainakin omaa pääsiäiskakkoa vielä jäljellä. Nyt mä tulin kotiin nopeasti. Me lähdetään nyt tonne laivalle, mutta mä halusin vähän pääsiäismunia. Mitä? Okei. Vihdoinkin päästy laivaan ja täytyy kyllä sanoa, että mä vihaan kännisiä ihmisiä. Täällä on ihan täynnä vaan alkoholisteja, joten ei ole kyllä hirveä kivaa. Mut nyt mä yritän löytää mun hyttiä. Mun perhe on jo hävittänyt mut, koska mä en mahtunut hissiin, kun ne vaan feidas mut. Niin nyt mä yritän löytää mun hytin täältä. Eli nyt me ollaan päästy hyttiin ja tästä meillä on ihan tämmönen perus mikäli ja hytti ikkunalla. Ja täällä mun vanhemmat juo jotain skumppaa. Skol. Ja nyt mä menen kattoo, kun mun sisko ja sen kaveri on tuolla toisessa hytissä, niin mä menen moikkaa niitä. Ja sit mä haluaisin mennä kannelle kattoo vähän maisemia, kun me mennään just tästä saariston ohi. Nyt päästiin tänne kannella, täällä edes on niin kylmä, mut kyllä tää tuulee vähän. Nyt me yritetään ottaa thumbnail-kuva mulle tätä videota varten. Oi vitsi, Helsinki näyttää niin kauniilta tuolla. Saakohan tästä mennä ympäri? Nyt ollaan löydetty kaupoille. Mennään vähän katsomaan mitä täällä on. Mulla ei kyllä varmaan mitään aikeita ostaa mitään, mut mä katsoin, että täältä löytyisi yksi klinikin meikin poista aina ainakin. Eli tässä on tosiaan tää Balmi, minkä mä haluan ostaa. Mä sain silloin sieltä klinikin tapahtumassa tämmösen testerin, että oli ihan sairaan hyvä. Mä sain silloin semmosen testerin, missä oli ihan sika vähän ja mä oon käyttänyt sitä varmaan kuukauden. Niin tää tulee varmaan riittää joku 5 vuotta, niin sen takia mä nyt ostan tän. Eikä tää ole hirveän kallis, mä en tiedä jos tää on tää normihinta. Tää on 22,90 vai onko se halvempi pitää laivalla? No. Sitten äiti haluaa ostaa iskelle tän, mitä kaikki teinit käyttää, tän miljooniin. Joo. Ei tää tuo yhtään siltä, mikä mulla on kotona. No se on summer. No, mutta mä oon Kenzo kuulosta jotenkin seksikkäämmän. Äiti löysi nyt hyvän ystävänpäivälahjan, mikä Joken pitää ostaa mulle ensi vuonna, vink vink. Siis täällä on niin paljon ihmisiä. Siis kattokaa noit jonoi. Noi niinku puoleen väliin asti. Paljon me ostettiin ruokaa. Me ostettiin vielä kokonainen kassillinen vähän suklaita ja semmoista, mitä te näitte tuossa edellisessä klipissä. Ja mä ostin itselleni juustomiksia. Siis tää on klassikko, mä aina ostan juustomiksia laivalla. Ja meillä on kyllä 25 minuutin päästä buffa, mut silti niin mä halusin syödä näitä aika. Nyt me mennään dinnerille vihdoinkin, mulla on ihan sikanälkä. Niin, ollaan tässä ja pöytä 50.
Siis herra jumala, täällä on sushi. Siis mä en oo ikin nähnyt näin hyvää buffaa. Tässä on meidän pöytä. Meillä on ihana merinäköala täällä. Näkyyks auringonlasku vielä vähän? Ihan pikkasen. Okei, tässä on mun buffan ruoka. Nyt mä pääsen vihdoinkin syömään. Mä oon jonottanut niin kauan. Ja mä en kyllä todellakaan tuu jaksaa syömään. Kaikkia vitsi, täällä aivan keinuu. Mulla on huono olo. Onks sulki? Det fanns ägg i en sallad. Spagel är så gott. Synja. Nyt me tultiin takas hyttiin just ja mä oon oikeesti niin täynnä ton ruoan jälkeen, niin mua väsyttää. Niin mä ajattelin mennä nyt nukkumaan. Mä ehkä yritän vähän läppäriltä tehdä jotain töitä vielä näin, mutta mä varmaan tuun nukahtaa heti. Mut tosiaan tässä kaikki tältä kertaa. Kiitos tosi paljon, kun te katsoitte. Se merkitsee mulle tosi paljon. Ja muistakaa, he osallistuu siihen arvontaan. Mä laitan linkin tonne alas, niin se on tosiaan mun instassa. Ja muistakaa kans katsoa tää seuraava vlogi sitten, niin näette jatkoa tällä mun laiva pääsiäisvlogi sydämille. Ei muuta kuin ensi kertaan. Moikka!